No niin. Moi, se on Lukkis täällä. Mun oikea nimi on Luka. Ja koitetaan saada tämän vuoden alussa 10 000 tilaajaa täyteen. Ja mä luon Hoplopis mun äidin kanssa. Ja äiti kuvaa tätä videoa. Ja mä oon tällaisessa bananakeinossa. Otta pauhaa, jossain kohtaa tulee pelivideoita. Ja tiesitkö niitä, että maailman keuhkot on tulessa? Ja pistäkää likeä videon, jos haluatte näitä noita... Mikä se sana on? Uutisvideoita. Niin, siinä mä teen sellaisia.